Hei vaan kaikille. Tässä videossa käydään läpi omenapuun istuttamiseen liittyviä asioita. Eli kun te tilaatte meitä taimeen ja saatte sen, niin ensin niin kauan kuin ette sitä istuta, niin huolehtikaa siitä, että juuret on koko ajan jossakin kosteessa, ettei ne pääse kuivumaan ennen istutusta. Ja pitäkää taimi mielellään varjossa niin kauan, kunnes istutatte sen. Omenapuistut lähtee paikan valinnasta. Eli kun te siellä pihamaalla kattelette ja talven jälkeen, missä lumeet sulaa, että jos jossain kohtaa siellä sulamisvedet jääkin makaamaan sinne pihalle, niin älkää semmoiseen paikkaan missään nimessä omenapuuta istuttako. Valitkaa semmoinen paikka, mikä kuivuu hyvin, missä vedet ei koskaan makaa, ja sieltä sitten löydätte hyvän paikan omenapuulle. Ja omenapuistut lähtee siitä, että kaivetaan omenapuuta varten riittävän iso kuoppa. Me demonstroidaan tämä istutus täällä vanhassa kasvihuoneessa sisällä. Täällä on oikein hyvä maa, että tätä ei tarvitse parantaa, mutta jos on kovin savinen maa, niin sitä kannattaa sitten parantaa kompostilla tai muualla tuolla mullalla tai turpeella, että siitä saa semmoisen omenapuulle kelvollisen maan. Siihen kannattaa kaivaa silloin riittävän iso kuoppa ja kunnolla parantaa sitä maata. Sitten omenapuun, tässä kun saatte riittävän iso kuopan ja juuret tänne riittävästi tilaa, että ne on täällä tilaavasti, niin peittäkää kuoppaa ensin jonkun verta. Ja sitten siinä vaiheessa kastelkaa sitä omenapuuta. Tämän kastelun tarkoitus, vaikka maa olisi kostea ja omenapuu on lepotilanne vielä, niin se hiukan tiivistää sitä maata siihen juurten ympärille ja sitten omenapuu lähtee hyvin ottamaan vettä. Sitten peittäkää se lopulliseen korkeuteen niin, että tähän jäisi hiukan kummuksi. Ja sitten siinä kohtaa katsokaa, että tämä on suurin piirtein samassa kohtaa, missä se on aikaisemminkin kasvanut. Että tähän jää semmoinen 10 senttiä. Tästä pystyy erottamaan sen varttamiskohdan, mihin kohtaan tämä varsinainen jalo-osa on aikanaan vartettu. Niin, että sitä jää noin 10 senttiä maanpinnan päälle vähintään. Noin. Ja sitten sitä voi tiivistää vielä sitä maata kevyesti taputtelemalla tähän ympärille. Puu on nyt istutettu. Sitten oleellinen asia on puun tukeminen, ettei se lähde kovalla tuulella heilumaan edestakaisin ja irrota noita juuria tuolta maasta. Eli pistetään 2 tikkua, vähintään 2, molemmille puolille puuta. Ja sitten langan kanssa vähän tällä ristiin tästä laittamalla tätä lankaa, niin saadaan se sidottua tukevasti tänne. Kuitenkin niin, että tämä runko mahtuu hiukan liikkumaan täällä, ettei se kiristä runkoa ja estä nestevirtauksia. Sitten on seuraavana ohjelmassa on istutusleikkaus. Eli tässä vaiheessa mahdolliset kilpalatvat poistetaan. Eli tässä näkee, että tässä on yksi nätti latva ja sitten on tämmöinen hyvin pystyssä kasvava toinen haara siinä vieressä, niin napataan se pois. Sitten latvat kilpailee ja koitetaan ohjata tätä kasvua tänne sivuille. Eli näitä viime vuoden sivuversoista, niin otetaan noin 1/3 pois ja siten, että se on tänne ulospäin suuntautuvan silmun yläpuolelta, että se kasvu lähtisi suuntautuu tänne ulospäin. Niin napsautetaan ne haarat sieltä lyhyimmäksi. Nyt se toivottavasti lähtee suuntaan kasvuun tänne sivulle. Ja sitten vielä latvasta voi ottaa tämmöisen 1/3 pois. Naps. Se on valmis kasvamaan. Sitten kun kesä tulee, niin nyt kesällä muistatte hyvin kastella sitä, ettei se pääse missään nimessä kuivumaan. Lannoittaa voi alkukesästä, mutta ei enää sitten heinäkuussa missään nimessä, että se ei syksyllä kasva ja valmistautuu hyvin sitten tulevaan talveen. Ja muistatte pitää sen alusta rikkaruohoista vapaana, että se ei joudu kilpailemaan toisten kasvien kanssa. Ja sitten yksi oleellinen asia, mikä pitää viimeistään syksyllä tehdä, on omenapuun suojaus.
jäniksiltä. Näin, menestystä omenapuitten kanssa. Kiitos.